noin 5 ryhmällä, mutta hyvät kyllä. Se on Salosen Samuli tässä, moikka, ja mulla seurana meidän toimitusjohtaja Heimosen Arto. Moikka. Arto on kovan linjan neuvottelija. Mä aina leikittelen, kun asiakkaille Arto on myynyt, että se on niin hyvä neuvottelija, että kun palkkaneuvottelut, niin jos laskee vaan Salosella palkka, niin meni hyvin. Mutta Arto, sulle kysymys. Tärkeä neuvottelu tulossa ja tarvitsee siihen vinkkejä tai ajatuksia, niin mitä antaisit tähän? No niin, ensin mun täytyy sun introon sanoa, että mulla on siis opetettu, että jos intro on väärä, siihen täytyy puuttua, niin täytyy olla siis kovaa ja jämäkkä asioissa, mutta ihmisten suhteen pehmeä. Rakentaa siis suhde, täytyy syventyä. Mutta jos sä nyt haluat jonkun vinkin, niin sä oot ammattilainen, niin sä tiedät, mitä sä itse haluat, ja sä tiedät, että miten sä viet niin neuvottelua eteenpäin. Mutta entäpä jos keskittyisit hetken siihen, että miltä se tilanne näyttää sen toisen silmin. Ja sitten toinen haluaa, niin tässä on mun päivän vinkki sulle. Se oli hyvä vinkki. Kiitos tästä ajatuksesta. Toivottavasti tekin saitte tästä käytäntöön vietävän idean. No niin, terppa. Moikka.